Vaalipiiri valmiina, eli Kymen vaalipiiri. Siellä perinteisesti SDP, hallitsevin puolue, ja siellä Anneli Kiljunen ääniharavana ja uutena kasvona Jukka Kärnä. Ja Suna Kymäläinen myös, uusi kasvo. Ja perussuomalaiset saamassa 3 uutta edustajaa, Reijo Tossavainen, Jari Lindström ja Juho Eerola, tasaisilla äänimäärillä. Ja kokoomus menettämässä 1 paikan, mutta Jyri Häkämies menee kirkkaasti. Ja mukana uutena kasvona Jukka Kopra. Ja keskusta menettämässä 1 paikan. Kimmo Tiilikainen säilyttää paikkansa, saa yli 7000 ääntä ja uutena Ari Torniainen. Ja kristillisdemokraattien Sari Palm uusii paikkansa Kymen vaalipiiristä. Ja tässä sitten tuo tilanne, eli Pentti Tiusanen putosi esimerkiksi nyt Kymessä eduskunnasta. Ja seuraavaksi Vaasan vaalipiiri. Siellä keskusta saa 17 paikan vaalipiiristä 4 paikkaa, menettää kuitenkin 2, eli siellä Tuomo Puumala, keskustan ääniharava, ja nyt Mikael Lintilä on sitten noussut kuitenkin tuon 4. paikan saajaksi. Lasse Hautala ja uutena Mikko Savola. RKP 4 paikkaa. Anna-Maja Henriksson on siellä RKP:n ääniharava ja Ulla-Mai Wideroos, Mats Nylund ja uutena kasvuna Lars-Erik Gästgivars. Perussuomalaiset 3 paikkaa. Vesa-Matti Saarakkala, Reijo Hongisto ja Maria Tolppanen. Ja kokoomukselta 3 läpi. Paula Risikko, lähes 12 000 ääntä. Ja uusina kasvoina Markku Mäntymaa ja Janne Sankelo. Ja Vaasan vaalipiiristä 2 sosiaalidemokraattista naista, eli puheenjohtaja Jutta Urpilainen ja Miia-Petra Kumpula-Natri. Ja kristillisten Peter Östman on uusi edustaja. Ja Harri Wallin sitten kuitenkin putosi, eli ei päässyt uudelleen eduskuntaan, kuten välillä näytti. No niin, tässä kun katseltiin näitä läpimenevien kasvoja, niin tuo iso jytky, joka nyt varmaan jää tästä illasta sanontana historiaan, se tarkoittaa myös sitä, että sieltä tulee ennätyksellisen suuri uusi eduskuntaryhmä, uusia kansanedustajia. Miten tuo tilanne pysyy Soinin näpeissä, on ehkä yksi hyvä kysymys jo tänä iltana. Se on erittäin hyvä kysymys, ja jos katsotaan Suomen historiaa, niin meillä on kerran tullut vielä isompi uusi eduskuntaryhmä. Se oli vuoden 1945 vaaleissa SKDL:n eduskuntaryhmä. Silloin tuli 0-49, nousi tämä paikkamäärä, ja sehän ei ollut myöskään silloin kovin helppo tilanne poliittisesti. Mutta nyt eletään tietysti ihan eri vuosikymmentä ja vuosituhatta. Mutta jos eduskuntaan tulee tuollainen määrä ihmisiä, joilla ei ole kovin vankkaa poliittista kokemusta eikä eduskuntatyön tuntemusta eikä rutiineja, niin kyllä siinä on puheenjohtaja sitten aika ihmeessä ja eduskuntaryhmän johto. Ja tässä nyt on ennakoitu aika lailla sitä, että mitä suurempi tämä eduskuntaryhmä on, niin sitä vaikeammin se on sitten hallittavissa ja pideltävissä, mutta Timo Soini tuntee aika hyvin oman edeltäjäpuolueensa eli SMP:n historian, ja silloin aikoinaan hajotettiin SMP silloin vuoden 70 jälkeen, mutta että se ei onnistunut tällä eduskunnan hajottamisella, ja nyt Soinihan on ottanut tuota allekirjoitukset, että puolueista ei loikata. Eli hän yrittää pitää sen kyllä näpeissään. Vähän puoliväkisinkin näillä allekirjoituksilla, mutta nyt meillä pitäisi olla puhelimessa Markku Laukkanen. Hyvää iltaa. No, hyvää iltaa. Tuossa puheenjohtaja Kiviniemi sanoi, että rökäletappio tuli, ja se sitten tietysti vaikuttaa myös eri vaalipiireissä edustajapaikkoihin. Ja teillä ilmeisesti nyt on edessä se, että edustajapaikkaa ei uusiudu. No, aikamoinen tsunamihan tässä nyt pyyhki sitten keskustan yli. Tässä oli monta asioita täällä meillä Kymen vaalipiirissäkin. Tietysti tämä yleinen eurotalous näytti
vaikuttavan aika paljon tähän lopputulokseen, mutta sitten myöskin tämmöiset paikalliset kuntaliitoskysymykset esimerkiksi Kouvolassa. Ja Kouvolahan on silleen niin kuin hyvin uudenlaisessa tilanteessa, että meiltä ei ole perinteistä kolmesta suuresta puolueesta, ei keskustasta, ei kokoomuksesta, ei demarista ketään edustaja uudessa eduskunnassa. Ja tämä on toki valtaisa yllätys Kouvolalle. Ja tietysti pettymys myöskin. Tässä juuri samalla seuraamme, kuinka nyt puheenjohtaja Kiviniemi tuossa aloittaa ilmeisesti puheensa omilleen. Eli kiitoksia Markku Laukkanen tältä osin. Kuuntelemme Kiviniemeä. Kuin myös. Hyvät ystävät, vaalien tulos on keskustan osalta selvä. Me menetimme paikkoja, me hävisimme ja keskustan paikka on seuraavalla alkavalla vaalikaudella oppositiossa. Kansa on puhunut ja pulinat pois. Mutta me olemme tehneet myös hienon vaalityön. Ja haluan kiittää teitä kaikkia tukiryhmiä, kaikkia ehdokkaita ja koko keskustaväkeä siitä upeasta vaalityöstä, minkä me olemme tehneet. Me olemme näissä vaaleissa taistelleet ja tehneet työtä paremman Suomen puolesta. Emmekä me tule lopettamaan puhumista koko Suomen puolesta, kaikista suomalaisista huolehtimisesta, syrjäytymisen estämisestä ja siitä, että me tarvitsemme tähän maahan kasvua, uusia työpaikkoja, kahden vaalikauden kasvuohjelman yhden vaalikauden leikkauslistan sijaan. Ja on hienoa myös nähdä se, että meillä nuori polvi nousee esiin. Uusissa kansanedustajissa on useampia nuoria kansanedustajia. Ja nuoret ovat muutenkin pärjänneet ja siinä näkyy se, että kun meillä oli eniten nuoria ehdokkaita, niin on hienoa, että tämä huolimatta menetetystä paikoista, niin myös tässä vaalituloksessa näkyy. Ja olen sitä mieltä, että isänmaata voi palvella myös oppositiossa. Me tulemme olemaan vastuullinen politiikan tekijä myöskin jatkossa, mutta oppositiossa meillä on myös aikaa keskittyä oman puoluetyön uudelleen organisointiin siihen, että pystymme jatkossa myöskin vaaleissa parempaan. Ja niin se vain on, rakkaat ystävät, että jokaisessa tappiossa piilee uuden voiton siemen. Ja hyvät ystävät, vielä kerran teille kaikille. Jatketaan työtä koko Suomen puolesta. Niin, mainitaan nyt ja muistutetaan siitä, että Yle Uutisten vaalisivut internetissä tietoverkossa ovat kattavat ja sieltä löytää tarkat tiedot kaikista ehdokkaista, niistäkin, jotka eivät päässeet läpi. Ja tietenkin tässä TV-lähetyksessä, kun yhtenä sutinana näitä kerrataan, niin saattaa oma ehdokkaan menestys jäädä huomaamatta. Poimitaan myös täältä sosiaalisesta mediasta lausumia. Suhteellinen vaalitapa tuottaa meille erikoisen kavalkadin päättäjiä. Demokratian ulottuvuus tämäkin. Ja Petteri Järvinen on Twitterissä tunnettu IT-mies sanonut, että äänestysprosentti oli alempi kuin odotettiin. Olisiko aika kehittää äänestystä, jos aurinko ja tasainen kilpa ei auta tämän enempää? Näin siis twiitattiin. Mutta me katsomme Hämeen vaalipiirin, joka on valmistunut. Siellä sosiaalidemokraatit säilyttämässä 4 paikkaansa ja kärjessä tutut kasvot Johannes Koskinen ja Tarja Filatova. Mika Kari sen sijaan on uutena kasvona menossa läpi ja Jouko Skinnari säilytti paikkansa. Kokoomuksella 1 paikan tappio Timo Heinonen kärjessä ja uutena kasvona Sanni Grahn-Laasonen ja Kalle Jokinen uusii paikkansa. Ja perussuomalaiset
uudet kasvot Anne Louhilainen, Jaame Sirvisaari ja Ismo Soukola. Keskustalta Sirkka-Liisa Anttila ja Juha Rehula, nykyiset ministerit, uusivat paikkansa. Ja Vasemmistoliitolta uutena Aino-Kaisa Pekonen. Ja kristillisten Päivi Räsänen säilytti paikkansa. Ja tässä sitten nuo, eli vihreiden Kirsi Ojansuu ainakin sieltä nyt jäi paikka uusimatta. Ja sitten Vasemmistoliiton vaalivalvojaisiin. Niin, Vasemmistoliiton vaalivalvojaisiin. Vasemmistoliiton vaalivalvojaiset ovat täällä Helsingin Kalliossa ravintola Kuudes linja. Sirpa Puhakka, te olitte tässä ehdokkaana ja olette nyt seuranneet vaalitulosta. Miltä se näyttää Vasemmistoliiton kannalta teidän mielestä kuitenkin tappiota edellisvaaleihin verrattuna? No, onhan se pettymys sillä tavalla, että tässä loppusuoralla oli aivan valtavan hieno vaalityö. Ja odotimme, että vaalipäivänä saamme ennakkoäänestyspäivään huomattavasti paremman tuloksen, koska loppukiri oli huikea. No, Helsingissä näyttää, että loppukiri tuottaa tulosta, mutta nyt jännitetään tässä, että tuleeko -2 vai -3 vai saatetaanko kirje jostakin vielä paikkoja lisää. Mutta tässä jännitetään. Tämähän on ollut sillä tavalla poikkeuksellinen vaali, että yksi puolue on ainoastaan plussan puolella hallitus. Puolueet ovat kärsineet rökäle tappion 28 paikkaa näyttäisi tällä hetkellä olevan menossa. Justus Mollberg, vasemmista nuorista, sinä olet tehnyt aktiivisesti vaalityötä. Mitkä tuolla kentällä ovat olleet semmoisia teemoja, mitkä ovat nousseet ja siivittäneet Vasemmistoliittoa sitten tähän vaalitulokseen? No, se mikä on ollut ilahduttavinta on ollut se, että nimenomaan nuoret on ollut tekemässä tätä Vasemmistoliiton vaalikampanjaa. Eli voidaan puhua selvästi siitä, että miten Vasemmistoliitossa on tapahtunut tämmöinen sukupolvenvaihdos. Onko Vasemmistoliitto napannut jostain ääntiä, kenties vihreiltä? Kyllä, näyttää siltä, että vihreiden ääniä on vuotanut Vasemmistoliitolle. Mutta meidän olisi pitänyt vielä pitää sitten niitä aikaisempiakin ääniä, että olisimme pystyneet kirimään voittoon. Näyttää siltä, että Paavo Arhinmäki on nyt varsinainen ääni harava ollut Helsingissä. Mikä tähän on vienyt? No, mun mielestä siis mä olin Paavo Arhinmäen tukiryhmässä ja kiesin hänen kanssaan paljon tuolla ympäri Helsinkiä. Se vastaanotto oli kyllä uskomattoman positiivinen sillä lailla, että ihmiset tuli sanomaan, että hei Paavo, onko? Moni sanoi, että Vasemmistoliitto, siis ei kaikki protestijanet ei ole mennyt perussuomalaisille. Mä sain kuulla sellaisia kommentteja, että Paavo on... Kun Paavo Arhinmäen äänimäärä tulee, se saa Vasemmistoliiton ihmiset aivan raikuvat aplodit. Tämä kertoo siitä, että Vasemmistoliitossa on ollut sekä pettymyksiä että ilon aiheita. Ainakin voi sanoa, että rakkaat kaikki ihmiset, näiden vaalien tulos on sellainen, että meidän kannattamat tavoitteet ja arvot meidän ajamana ovat kärsineet selkeän tappion. Se on tosiasia. Perussuomalaiset ovat vaalien suurin voittaja, ja niin kuin me kaikki hyvin tiedetään, niin heidän tavoitteensa ja arvonsa olivat kaikkein kauimpana niistä, mitä me ajoimme. Ja tämä on tosiasia, jonka kanssa me nyt kaikki eletään. Mä haluan omasta puolestani kiittää teitä kaikkia siitä työstä, mitä me ollaan yhdessä tehty. Siitä intohimosta, millä me ollaan tehty näitä vaaleja. Ja ennen kaikkea siitä yhteisestä tunnelmasta, että me ollaan uskottu meidän tavoitteisiin ja tehty täysillä töitä niiden eteen.
Näissä vaaleissa tällä kertaa se ei riittänyt tämän pidemmälle.